Terve. Se olis taasen perjantai. Perjantai päivä ja en tiedä jostakin sain perjantaisen näitä videoita, niin olisi hyvä viikon lopetus. Tässä olisi jäljellä tässä leimikossa niin tämmönen pieni maisemointi hakkuu ja sitten vielä muutama ongelmapuu kaato. Ongelmapuun kaato, että sitten olisi tämä leimikko taas sitä myötä taputeltu. Tuohon viime video tuli tuossa mieleen se jo, se on meidän äijä aikana. Me äijällä käynyt se moka, niin se ajoi joskus ajokoneen kanssa, Lokomos kanssa, vanhaa kaivoa. Tai en tiedä mikä lieteallas tai mikä oli, mut se tippui koko ajokoneen perse sinne, että siinä oli aika talkoot, että toisen koneen kanssa saisi sieltä, mä en tiedä millään, että sen saa pois vedettyä. Oli ilmeisesti aika talkoot ollut. No itse, niin kuin mä siinä yhdessä videossa sanoin, no sekään nyt ei ollut oma muka, mutta se yhden kaivon mikä oli lumepeitos ja vähän oksia varmaan päälle, kaikkea mahdollista. Sen rikoi viime talvena. Mutka. Kyllä niitä tietysti varmasti on moki tulee harva se päivä ja tietysti se on hyvä, kun tulee moka, niin osais myöntää tai osaa tiedostaa ne mokat. Otetaanko tuo vai otetaan tuo vinoppi tuo. Ei ole tullut viinapulloa. Tää on tullut moneen kuukauteen. Mistään päin saanut. Kaikki vanhat viinat on jo kaiken maailman juhlis tullut hörpittyä. Tai no itse nyt paljon hörppinyt. Kaikki muut tenukepitsi tonne. Mahtuuko? Joo, tästä on tarkoitus ottaa sitä täältä oikealta puolelta. Koivuja seasta nämä kuuset pois, niin ei ole ihan niin synkkä tuo. Tuolla on mökki tuolla tien päässä, niin tulee semmonen hieno valosa polku sitten. Vähän näin joutuu ristiin rastiin tässä puimaan. Eiköhän ne siitä ihan kohtalaisen helppo ajaa. Ei ole kuitenkaan pelkkää kuusta tai koivuun.
Ja ajomatkaa nyt ei oo oikeastaan yhtään. Tuossa oli edellinen työmaa, niin siinä oli, siellä oli peräkulma, se oli, olis ollut vielä tota palanen jäljellä, mutta siinä oli vanha peltoa laitettu kuusataimikko ja sinne ei ollut toivoakaan. 10-15 metriä kun meni, niin totesin, että jos mä nyt menen tänne, niin mä päästään ilman. No siinä tuli onneksi kyllä kaivikone silloin just. Poijes nyt olis päässyt, mutta ei ilman vetämistä. Nyt on koululaisia valmistunut tietysti joka alalta ja tota, varsinkin nyt itse toivota hyvin hyvin paljon onnea valmistuneita tämän metsäkonealalta valmistu ja toivottavasti toi saatte vähän jalkaa oven väliin kiinni, että pääsette työn syrjää kiinni, ettei ole välttämättä mikään helppo homma nykypäivänä. Nykypäivällä näillä taksoilla yrittäjä ottaa harjoittelijaa tai just koulusta päässyt töihin. Mut tsemppii työhakuun ja muutenkin tulevaa kesää, ettei te tee mitään tyhmää. Mitä tarvitsisi katun jälkeen? Ollut kauhea, tai no itsellä nyt ei tule seiskaamuttua sitä lehteä, mutta Ilta-Sanomissa kauheasti tuo otsikko olisi ollut, että Sanna Marinin persettä salakuvattu. No, se nyt on varmaan ainoa mikä hyvä siinäkin on, mutta miksei sitä nyt sitten saisi vähän kuvaa. No, ei vaan. Ei saa kuvata toista enää. Tiedän se, että ilman lupaa. Hyi. Sitten tää toinen kampela. Se sai äitiyslomat pidettyä, eli Putisalo, ja nyt se aloittaa taas työtä jo ahkerasti ja katsotaan mikä helvetti siitä taas seuraa, kun se pääsee työsyrjään kiinni. Millaisia polttoainekorotuksia tai jotain muuta, mitä nyt vihreiden ministeriöltä voi odottaa. Ei se nyt ainakaan mitään järkevää sieltä nyt ei tule, että se nyt on ihan täysin varma. No, ei se nyt kummempi turskaa ollut se, tai mikä se nyt mahtoo olkeeta sitä nyt uurastossa äitiyslomaa ja sori kaikille kalastajilta ja kaikki, joten ei ole tarkoitus molla varmasti hienoja kaloja, mutta näitten pärstämärkejä. No, en ole kyllä kumpaa kaiken syönyt niistäkään kaloista. Joo, no tuo sitten on ollut millaisia vaaratilanteet mulla on sattunut töissä. Vaaratilanteet. Tuo mäntykin pitäisi muuten kaataa tuosta. Mä kaadan sen viimeiseksi tuosta toiseen suuntaan.
vaaratilanteet, joo, eli tota, itselle, no työmatkat nyt on varmaan niitä vaarallisimpia, että tota, mä en tiedä, ei mulla itsellä ole tainnut nyt kauhean millään tavalla nyt kauhean vaaratilanteet tulla, mutta tietysti nyt läheltä piti tilanteet, niitä nyt on tullut varmasti aika ajoin paljonkin jotain liukastumisia tai sitten taas nämä kanssaliikkujat, ketä täällä metikössä teillä ja esimerkiksi nyt tuossa Jorpakossa, mikä tuossa on. Et vähän tarvii katsoa, ettei siellä nyt tuu ketään varjuksen Teemu. Jonkun satana kajakkis kanssa. Pelle miljoonaa kaljapullo kädessä. Ei oo viimeinen melontareissu sen jälkeen. Yhden kerran oltiin Metsuri kanssa kaateleessa, se oli Ahlasis monta vuotta aikaa. Ja tuota, oltiin kaateleessa semmosia isoja mäntyi. Siinä oli sähkölinja toisella puolella ja kaikki nojas ne oikeastaan sinne. Ja niitä oltiin kaateleessa ja me tehtiin semmoinen ratkaisu, että toinen ajo oma hiasessa toiseen päähän sitä aluetta, missä oltiin töissä. Eli toiseen päähän tietä. Ja mä ajoin sitten toiseen päähän. Sillä lailla, sieltä ei nyt oikeasti ketään pääs tulemaan, kun me kaadettiin tielle suoraan, niin puita, että mä tuuppasin ja Metsuri sit sahasin. Niin, tota, me oltiin saatu varmaan yli puolet, varmaan parikymmentä puuta sit kaadettua. Helvetillinen mänty lähti kaatumaan, niin siinä vaiheessa auto pujahtaa sieltä toi männyali. Elikkä se oli muistaakseni sillä, että se menee poikittain tie yli. Se puu ja niin tää ehti just sujahtaa se auto kanssa sieltä ohi. Mut se oli siirtänyt sen hiasen sieltä tota, edestä pois ja se olisi tarvinnut laittaa siihen metsuriautoon kyltti, että akkutyömaa käynnissä tuo ei saa tulla tai jotain, että se oli yksi semmoinen todella läheltä piti tilanne, mikä on, missä olisi voinut sattua hyvinkin huonosti. Sitten on, no niin, no, niistä mä sanoinkin yhdellä videolla niistä pojista, mitkä kisas siitä, ketä uskaltaa mennä lähemmäs kaadettavan puun latvaa, niin se voittaa pelin, mutta se peli loppui sit aika nopeasti, kun siitä vähän sai poikien järjenjuoksusta vähän niinku selkyy, että mikä on homman nimi. Ja sitten on tota, mitäköhän sit vielä tulis niistä vielä? No tietenkin nää ongelmapuu kaadotto, mitä tossakin on tuolla edessä toi yksi iso kuusi. Et se on vähän semmonen kaksipiippunen juttu, että kannattaako niitä motolla tehdä, kun metsurit on sen verran taitavia niihin hommiin, että tota, se on melkein parempi metsurityönä tehdä. Ja semmoset nyt tuli. Niin no se nyt oli siitäkin mä en nyt oon kertonut näissä videoissa siitä yhdestä autosta silloin, kun mä ajokoneet ajoin, kun se ajoi ihan ajokone perssiin, se ei kiinni, ja tieltä kun puri kuormaa, niin
se meni ihan lukkoon. Lukkoon se kuski, eikä se pystynyt tekemään enää mitään. Ja mä pakitin sit puoleen väliin. No en ehkä niin puoleen väliin pemarikonepeltiin, mut sillä lailla kuitenkin, että ei siinä olisi paljon tarvinnut, kun olisi siinäkin voinut tosi pahasti käydä. Ja sitten tosiaan, kun se jäätysen kuski niin täysin siinä autoon, että se ei vaan sit myöhemmin sano, että hän ei tiedä, millain hän voi mennä lukkoon, niin helposti tilanteesta ei saanut edes autosta pakkiin päälle, eikä osannut itse tulla autosta uloskaan enää. Meni vaan niin lukkoon. Tämä työmaan jälkeen olisi vielä täällä päin yksi työmaa, sitten mennään vähän lähemmäs ton kotinurkkiin. Ensi viikolla taas muutaman päivän lyhyenä työmatka juu. Ei montaa kilometriä, ei ole työmatkaa, se on taas kivaa vaihtelua nyt kun Lavia Lassila suunnasta tässä nytkin ollaan. Tarvii kaataa nää lepät tästä pois edes, kun katsotaan, niin pystyks mä kaataa ton kuusen. Rupeaa aurinko paistaa tuohonkin mökkiin. Toi tosi hieno paikalla, jos menee joki tuossa vieressä. Tosi hieno näköinen paikka. Oli sittelläkin, mutta ei taida olla pelkoa ihan hetki. Ajokoneesta yllätys. Tuo. Siitä taisi hajottu turpo eilen. Se työmaa, mistä viimeksi tein video, niin se on sitten pojilla keske siellä. Katsotaan, koska eiköhän se tänään, jos vaan osat löytyy, eiköhän se sieltä kähköset äkkiä kuntoon saa. Siinä ei kauan nokka pojiltunut siinä asiassa. Se siinä on vaan ainoastaan, saako sen tai löytyykö osa mistä päin. Tässä rojauttaa toi 6000. Onneksi tässä nyt ei oo mitään sähkölinjoja. Vielä vähän tänne päin. Tarvii vähän kerran keinua siirtää.
mistä tietää, että kesä on tullut. Alkaa tämä ääni. Aivan jatkuva syötö saatana täällä ainakin. Ja varsinkin täällä koneen. Oven kun meet avaamaan hetkestä, voi Jeesus, niitä on ihan jumalaton määrä. Mihin mä sen nyt puin? Ne kaikki oksit. Veistoski. Se oli vielä laho. Ehkä ihan hyvää aikaa. Hyvää aikaa se kaadettiin. Painaako tuo puu vähän, kun se on jorpakkoon kaatunut? Vähän tuntuu pistävän hommaa. Joo, tää olisi tällä kertaa tällainen video. No katsotaan nyt vielä tuo yksi puu saako. Mahdunko mä sit väliin ylipäänsä? Täältä ei pysty tarvii täältä päästä. Täältä päästä sahaamaan. Vittu. Kai se siitä mennään. Nojaako se nyt vielä mihin päin? Kyllä, helposti. Jos laitteet on. Räystäät lähet tosta mukaan. Tarttis kaataa tuo mänty. Joo. Koivu tarvii kyllä täältä. Yleity ton koivu. Ne meni hyvin. Niinköhän tuokin kuusi kaataa tosta. No ei se nyt kyllä häviä tossa. En tiedä saanko lupaa, mutta sen mä en ainakin kaada sit. Mettoimista kysyy, että voiko tästä tehdä video, sä et joo tee vaan. Siinä on nyt todistusaineisto, et en ollut varma, mutta kaadoinpa nyt. Ehkä nyt kauhean ongelmallisia puita ollut. Mitä tässä on vuosiaikan näin tehnyt, niin kauhean moni ei niitä kauheasti halua tehdä. Siinä on kuitenkin ne omat riskissä. Riskissä helpompi se periaatteessa metsurin kanssa ne tehdään. Tai onkin.
Joo. Jos tästä nyt tekee tämmösen lyhkäisen videon. Tämmöisestä työmaasta taas jatketaan vaikka ensi perjantain taas uusien videoiden merkeissä. Jatketaan näillä. Moro moro.